OneDriveissa on helppo määrittää, onko tiedosto online- vai offline-tilassa saatavilla. Esimerkki tässä on minulla OneDrive-kansio, jossa näen kaksi tiedostoa. Molemmat näistä on saatavilla myös offline-tilassa. Mistä tiedän? Näin niissä status- eli tilasarakkeessa näkyy vihreä merkki, eli pystyn avata nämä ilman verkkoyhteyttä. Mikäli haluan säästää tilaa tietokoneellani, voin siirtää nämä myös offline-tilaan. Napsautan tiedostoa hiiren kakkospainikkeella, ja voin sitten valita Free Up Space eli vapauta tilaa. Tällöin tämä tietokoneeni ei enää sisällä tätä tiedostoa. Jos tätä tiedostoa tarvitaan, se voidaan tuplanapsauttaa, jolloin se haetaan verkosta. Tilarivillä näkyy nyt pilvi, mikä kertoo, että tätä tiedostoa ei ole deletoitu OneDriveista, mutta sitä ei ole tällä tietokoneella enää. Voin tehdä tämän kerralla kaikille tiedostoille kansiossa napsauttamalla tyhjää kohtaa täällä resurssien hallinnassa ja valitsemalla Free Up Space eli vapauta tilaa. Ja näin kaikki näissä kansiossa olevat tiedostot menevät pilvitilaan, eli niitä ei enää ole tallennettu tälle tietokoneelle. Jos tällainen tiedosto kuitenkin avataan nyt esimerkiksi tuplanapsauttamalla, tiedosto ladataan automaattisesti ensin, huomaan, että tuo symboli meni vihreäksi. Eli se ladataan nyt tarvittaessa ja pääsen tiedostoon sitten käsiksi. Mikäli haluan varmistaa, että jokin tiedosto on käytettävissä offline-tilassa, voin napsauttaa tiedostoa ja komentaa täältä Always keep on this device, eli säilytä aina tässä laitteessa. Tämä lataa tämän tiedoston ja säilyttää sitä offline-kopion laitteessani jatkuvasti. Ylempi tiedosto ei ole aina saatavilla, sitä ei ole tällä tavalla varmistettu. Se saattaa olla, että joissain tilanteissa siitä ei olisi viimeisintä versiota tietokoneellani saatavilla. Mikäli haluat kaikki kansion tiedostot näin kokonaan offline-tilassakin saataville, napsauta tyhjää kohtaa täällä kansiossa ja valitse sitten vaihtoehdoista Always keep on this device, eli säilytä aina tässä laitteessa, jolloin kaikki kansion tiedostot synkronoidaan tällä tavalla. Tämän hankalampi ei kuitenkaan ole määrittää tiedostojen kanssa, ovatko ne OneDriveissa saatavilla omalla laitteellasi ja kuluttavat näin tietokoneessa tallennustilaa, ja ovat sitten offline-tilassa myös saatavilla, vai pelkästään online-tilassa, jolloin tiedosto edelleen on OneDriveissa, mutta käyttääksesi sitä tarvitset verkkoyhteyden. Web Ove kiittää ja kuittaa.